Olisi tarkoitus tommonen Wifi-tukiasema asentaa tonne yläpuolelle. Ja sitten noin alhaalla jonnekin tonne. En tiedä tuleeko koskaan tolle lampulle käyttöä. Että tuon laudan pätkän laitoin tohon, että se on sitten kohtuu vaatarita. Näyttää se, että se aikailla on pientä heittoa tossa on. Olisiko tuo lauta sitten? Tuohon vois reijät merkkaisin jollain ruuvilla tökkäis ensin pienet reijät ja sitten porais siihen. Tilannehan on semmonen, että mulla on tää toinen kakkos Wifi-reititin tässä ja ne on sitten 6 GHz taajuudella yhteydessä tuohon toiseen. Niin tässä olisi nyt suora näköyhteys. Eli tää TP-linkin nämä TP-linkin reitittimet toimii silleen, että tässä on 3 taajuutta ja 4 antennia vai 8, ehkä 4. Ja sitten ne pystyy niillä antennilla suuntaamaan ja MIMO-systeemi oli. Ja 6 gigan taajuudessa vaaditaan aika hyvä näköyhteys. Tai melkein näköyhteys. Tuolla on tuo valokuitu reititin. Sitten vois ne kaapelit vetää tosta jonkun jatkorokan vetää tonne ja se tulisi tonne sitten. Kun se on aikaisemmin ollut tässä pöydällä, niin sitten kun sohvalla istuu, niin sehän päähän kohdistuu tämmöistä säteilyä. Ja nyt se on tuolla lattiallakin hetken aikaa ollut, niin en tiedä onko sekään optimaalinen, se kerää pölyä ja helposti ja se voi saada osumia. Kyllä se kohtuu hyvän nopeuden anto tossa. Tämmösen just telineen tilasin Temusta. Ois saanut myös Euroopassa tilattua, mutta sitten oli aina hämärä juttu, että minkälaiset postikulut tuli. Euroopasta olisi voinut saada 3D-printatun halvemmallakin, mutta ne postikulut oli yleensä aina kalliimpia. Jos jollain on oma 3D-printtari, niin tuo on helppo tulostaa. Katsotaan tässä paremmassa valossa tarkemmin, minkälainen tää nyt on. Tää Temusta tilattu juttu, niin täällähän niinku ilma pääsee vaihtumaan. Dekossa on siellä pohjassa jonkunlaiset, en tiedä onko tuuletin, mutta siellä on kuitenkin reijät. Ja sitten täältä pääsee se virtajohto, joka on aika kapea. En löytänyt jatkopiuhaa siihen, niin vedän jatkoroikan sitten tonne ylös. Tai Alipapasta ehkä olisi voinut jotain löytyä, mutta en nyt sieltä lähde tilailemaan. Tai AliExpressistä. Ja en ole nyt varma, mutta ehkä ne antennit ei pitäisi tänne jäädä piiloon. Se on aika korkea nyt kuitenkin. Otetaan irti yhden ja laitan tuohon kiinni. No niin. Eli tämmönen tämä on niinku tässä. Kun sen laittaa tähän kiinni, niin eihän ne antennit pitäisi tonne piiloon jäädä. Ne on jossain täällä varmaan. Ja sitten kun se tulee seinää vasten, niin ei se muutenkaan sitä tonne lähetä. Ja tätä takaa se olisi tämmönen. Tänne tulee virtapiuha ja sitten
Ethernetin piuhan voisi vetää tuonne. Eikä pitäisi ainakin nyt 2 piuhaa pitäisi, että toinen menee sinne valokuitulaitteelle ja toisen voisi vetää sitten pois, että voisi, jos tarvii jotain muita laitteita kytkeä, niin sitten hommasta reitittimen, mihin ne tulisi sitten kiinni. Ja kiinnitys näillä 2 ruuvilla. Sitten voi tehdä jonkun nopeustesti, että miten se nopeus muuttuu, mutta mulla on 500 mekanen molempiin suuntiin, niin sitä on vaikea sitten nähdä ja se verkko rajoittaa. Pitäisi päästä sisäverkossa jotenkin testaamaan nopeutta. Jonkun nopeustestipalvelimen asentamaan sisäverkkoon tai jotain semmoista. Tämmönen siitä sitten voisi tulla. Meillä pitää viimeistellä laittaa johdot kaapelikouruihin ja tuonne pitäisi kunnon semmonen jatkoroikka laittaa, mihin tulee vaan 1 tuommoinen virtajohto. Ja sitten ton kaapelin voisi vielä vaihtaa. Pitäisi löytää joku CAT 6E tai jotain muuta vastaavaa. Tuli 5E. Kyllä se kikasena toimii, mutta kaiken varalta. Sitten tuossa on tuo kaapelikouru ja lähtee tuolta valokuitupäätteestä CAT 6A, aika jäykkää kaapelia. Kyllä se sinne taittuu, tuolla vähän näkyy. Ja sitten tuolla vasemmalla. Ja sitten tuossa menee tuo toinen johto, mitä en ole vielä laittanut kouruun. Ja se menee tuonne alas kytkimelle. 5-porttinen kytkinä, ei mikään kovin kallis. Niin sinne voi sitten lisätä semmoisia laitteita, mitä haluaa kytkeä Ethernettiin. Jos ei niin välttämättä tarvii olla sitten Wifissä kiinni. Kyllähän ne ihan hyvin toimii. Tuossakin on joku Home Assistantti on tuossa Wifissä kiinni, mutta miksipä se ei voisi olla siellä Ethernetissä, kun se kuitenkin koko ajan tuolla samassa paikkaa. Ja sitten voi tietenkin olla semmoisiakin laitteita, että niissä ei ole ollenkaan Fifia, jotakin IoT-laitteita tai jotain semmosia. Tuossa oli joku Lidlin Zigbee-reititin, niin siinä ei ollut ainakaan Fifiä. Tuolla on vähän noita johtoja vielä laittamatta. Tuokin pitäisi tonne taitella, kun tuolla on tommonen jatkoroikka. Niitä voi jollain sitoa kiinni sinne. Ja tuolla näkyy nyt, miten tuo menee. Ja tuolta pitäisi ilma kiertää. Ja tossa oli tommonen laatikko. En nyt mitään muuta keksinyt, niin Temusta löytyi tommonen. Tuo oli jollekin Wifi-laitteelle tarkoitettu, mutta ainakin nyt ilma kiertää, kun on siellä reikiä. Ja ainakin omasta mielestä tää on ihan siisti asennus, että ei siinä nyt häiritse noot tapetit tosiaan itellä tossa aika vanhat, että pitääkö jossain vaiheessa kohta uusia, niin meneekö taas sitten nuo listat uudestaan, kun ne oli teipillä kiinni, ei ollut ruuvilla. No alla olevat nämä johtolistat on ruuveilla. Niin, tää toinen tietenkin. Toinen on nyt tässä. Se on vähän roinaa, mutta ei. Eli tässä on tää toinen. Ja jos katsotaan täältä suora yhteys tonne, niin nämä on aika suorassa. Tän voisi tän toisenkin
Tämän toisenkin voisi sitten nostaa vaikka tonne ylös, jos haluaa. Nyt näytti olevan, että ainakaan sitä ei myyty Temussa, minkä tilasi. Että se oli kyllä aika paksua muovia, kestävää muovia. Mäkä oloinen. Semmoisen olisi voinut toisenkin tilata varata, mutta eipä nyt tullut. Tässä tietenkin, että nyt, jos sen vetäisi tonne ylös, niin miten saisi sen jatkoroikan piilotettua, koska ja sitten kun niiden välillä on sitä dataa siirretään, kun tämä on messisysteemi, niin näiden kahden välillä siirretään dataa. Ja nyt kun on katsonut, ne on siinä 6 GHz taajuudella ja mulla ei ole yhtään laitetta 6 GHz taajuudella. Ja jos tässä nyt kävelee vaikka tuossa käytävällä, niin se voi, että se pikkusen hidastaa. Ei nyt toki niin tarkka tarvi olla, mutta onhan se mukava, että se olisi tämmönen, että sitten on siellä ylhäällä liikkuu siellä vapaasti. Se 6 GHz on kuitenkin semmoinen aika korkea taajuus, että se vaatii läheisönäköyhteyden. 5 GHz on sitten mitä nämä normaalit laitteet käyttää ja 2,4 GHz mitä käyttää vanhemmat Wi-Fi-laitteet sekä sitten nämä jotkut IoT-laitteet, että niihin ei ole laitettu sitä 5 GHz, koska ne vaatii niin pienen kaistan, niin ne vaatii pienen kaistankin ja sitten pienemmän virran kulutuksen ja 2,4 GHz on pitempi kantama, niin ehkä se kantama on se pääsyy, että miksi niihin on valittu se 2,4 GHz. Ja tässä TP-Linkin Deco, tämä on XE75, niin tässähän ei tarvi erikseen valita, että kumpaa verkkoa menee 5 GHz vai 2,4 GHz, vaan se näkyy yhtenä verkkona ja sitten se osaa automaattisesti sen antaa sille sitten sen oikean taajuuden. Ja jos 6 GHz menee, niin sitten sitä pitää erikseen valita, mutta tosiaan mulla ei ollut semmoisia laitteita vielä, mitkä tukee 6 GHz. Editoidaanpas tähän väliin vielä. Tähän tabletille piirtänyt nyt tämän kuvan. Eli tämä tässä olisi nyt sitten kuitupääte. Kuitupäätteestä menee tonne ensimmäiselle tai tälle päämes-reitittimelle. Ja ideaalitapauksessa tämä toinen olisi sitten kans täällä seinällä katon rajassa kiinni ja ne olisi nyt tässä 6 GHz taajuudella molempiin suuntiin liikkuisi. Niin tässä nyt vaikka kun kävelee, niin ne osaa automaattisesti mennä tai liikkuu täällä talossa, niin osaa automaattisesti mennä näihin kytkeytyä oikeisiin laitteisiin, kun on parempi yhteys. Ja sitten kun täällä on joku toinen laite, niin se menee tuohon menee ja sitten se siirtyy tonne taas netin kautta. Niin taas nyt se ihanne tapaus, että olisi ne molemmat, nyt mulla on vaan nyt mulla on vaan tämä tuolla katon rajassa. Ja tää on nyt sitten tuolla alhaalla. Että tuon voisi ottaa tavoitteeksi, että tolleen tekisi. Nythän tässä minun asetelmassani siinä aina tulee jonkun verran häiriötä, kun joku kulkee tuossa välissä. Että jos on joku nopea siirto esimerkiksi tällä laitteella, niin silloin se vähän aina häirittää. Ja tietenkin, niin kuin puhuin tuossa ideaalitapauksessa, niin ideaalitapaus olisi tietenkin se, että täällä menisi joku Ethernet-johto menisi näiden laitteiden välissä. Esimerkiksi tuolla ullakon kautta
vetäisi, mutta mä en ole semmoiseen jaksanut lähteä, niin mulla oli just tää ideana, että tää menee langattomasti näiden 2 laitteen välillä. Tämmöstä setupia täällä olisi. Tuossa olisi TV ja työtietokone tää töissä. Ilmalämpöpumppu oli tuolla on Mitsubishin pumppu, niin siellä on Wifi-yksikkö sillä sisällä oikeassa laidassa. Ja täällä on aika paljon näitä laitteita. Tuolla on tuo robottiimuri, nyt se ei ole käytössä, kun pitäisi miettiä parempi paikka sille, kun tuli tätä TVn paikkaa muutettua. Olisiko se tässä reitittimen vieressä, en tiedä. Tai tuon kuitupäätteen vieressä. Ja sitten on tietenkin tietokoneita on ainakin 3 puhelimia, useampia tablettia ja IoT-laitteita on. Tuo Home Assistantti, Raspberry Pi 3 taisi olla. Suosittelen jo 4 ja 5, mutta mulla on tuo 3. Ja ei kaikki edes muista. Pyykinpesukone menee kans verkkoon. Katsotaanpa tuolta sähkökeskuksesta, mitä siellä on. Eli tänne on tullut asennettua tämmönen selly tuossa viime syksynä. Eli tästä on nyt joku 4 kuukauden, 5 kuukauden kokemus. Ja tää ohjaa lämminvesivaraajaa ja tiettyjä lattialämmityksiä, ei ihan kaikkea. Niin tuolla semmonen skripti sitten pyörii, mikä hakee ne halvimmat tunnit ja kytkee päälle. Ja tuossa on esimerkiksi lämminvesivaraajan kontaktori, niin sitten sitä kontaktoria ohjaa, että milloin se menee päälle ja pois. Ja niin tämä on kans sitten Wifissä ja käyttää sitä 2,4 GHz. Ja mitä en tästä muuta voisi sanoa. Niin tosiaan kun mulla on se pörssisähkö, tää aika nopeasti maksaa itsensä takaisin sitten, että tuolla on ilmalämpöpumppu, mutta sitten yleensä yöllä, milloin on halvinta sähkö, niin se käy sitä lattiaa lämmittämässä ja lattiavaraa jonkun verran. En tiedä kuinka paljon. Tuossa on tähän eteiseen on 1 kytkentä. Ja sitten kaikki muut, paitsi kodinhoitohuone ei ole tuossa. Kodinhoitohuoneessa mä näytän kohta mikä siellä on. Siinä oli vähän epäselvyyttä, että sähkömies oli sitä mieltä, että menee liian monimutkaiseksi ja alkaa erikseen. Olisi halunnut kaikki nuo 3, kun lämminvesivarajassa on 1 ohjaus ja nuo 3 olisi halunnut laittaa ripotella sitten erikseen lattialämmityksiin, niin sähkömiehen mielestä se oli vähän liian monimutkainen systeemi. Niin sitten päädyin sinne kodinhoitohuoneeseen laittaa sitten oman ratkaisun. Mutta ehkä se olisi, loppujen lopuksi se olisi, mutta se ei ollut vielä käynyt silloin täällä, mutta se olisi mennyt tämän lattialämmityksen kanssa samaan ohjaukseen, että ehkä sinne sitten ei olisi tarvinnut sitä ratkaisua laittaa. Ja nyt se lämminvarasto on tuolla aika pieni semmoinen tila, niin ehkä siellä olisi hyvä olla, että se olisi sitten erikseen, koska nyt mulla on ilmalämpöpumppu, että jos ei se jostakin syystä tämä yön aikana tapahtunut varaus riitäkään, niin sitten ilmalämpöpumppu tai
ilmalämpöpumppu sitten lämmittää sen loppuosa. Ja sitten joskus voin katsoa, että tuolla kun se on olohuoneessa, niin sieltä on kytkenyt pois sen lattialämmityksen, mutta sitten kun katson, että on tosi kylmiä päiviä ja seuraavana päivänä tulossa kallista päiväsähköä, niin samahan se on silloin se yöllä sitten lattialla lämmittää ja katsoo, että jos on vaikka yöllä 10 kertaa halvempaa, niin onhan se järkevämpää yöllä lämmittää niin paljon kuin pystyy. Ja tällä kodehoitohuoneessa on tämmönen Temo älytermostaatti. Tää oli nyt tämmönen testi mielessä vaan sen, että kuitenkin haluan tämän kodinhoitohuoneen ja kyllä tää on yhteinen tää nyt tää termostaatti kodinhoitohuoneelle ja suihkutiloille. Niin totta kai halusin tänne sen, että se olisi niinku useammin päällä. Niin nyt se en halunnut, että se on riippuvainen noista muista lattialämmityksistä. Tommonen pieni tila, niin sen kanssa olisi saanut yhdessä sitten varmaan siihen samaan kontaktoriin. Mutta nyt mennään tällä, ei tämäkään huono ratkaisu ole. Voi olla jopa parempi, mutta joo, ja sitten mulla on näitä pari kappaletta on näitä Fivi lämpömittareita ostanut ja noita on kytkenyt tonne Home Assistanttiin. Niille on oma joku kiinalainen appikin, mutta mä tykkään katsoa sitä oma Home Assistantista, koska se tallettaa sitten pitemmältä ajalta. Ja toki sinne Home Assistanttiin voisi kaikki muutkin lämmityksen ohjaukset laittaa, että se Home Assistantti ohjaisi sitten tätä sellyä ja ehkä ilmalämpöpumppua, mutta ei ole vielä ollut semmoista. Ei ollut vielä virtaa alkaa miettiä, että miten se sitten tapahtuisi. Sieltähän voisi optimoida sillä tavalla, että jos päivällä on korkea sähköhinta, niin sitten sitä ilmalämpöpumppua ei laitetakaan. Mutta ehkä sekin taas sitten vaatisi, että olisi niinku omat, jokaisella lattiatermostaatilla olisi oma ohjaus. En mä usko, että tässä nyt hirveästi häviää. Aika optimaalinen tämäkin on. Joo. Ei nyt tuu muuta mieleen, että mitä mulla tässä oli verkossa näitä laitteita. No tietenkin TV on ja sitten oli pari Apple TV tämmöistä, millä pystyy katsoa Netflixiä ja näitä. Eli olohuoneessa oleva TV on, siinä ei ole Apple TVtä, vaan se on se Googlen käyttöjärjestelmä ja sieltä pääsee niihin appeihin kiinni. Sitten joku tytön huoneessa on joku vanhempi Samsungi, sinne ei saa mitään älyappeja, niin siinä on se yksi Apple TV kiinni. Ja sitten on videotykki yhdessä huoneessa, niin sinne on kanssa hommannut tommosen Apple TV:n. Niin pääsee kaikkiin näihin uusiin appeihin kiinni. Eli Netflix ja YouTube ja mitä näitä nyt onkaan. Yleä ja MTV, näitä. D-Linkin Deco-apista kyllä näkee sieltä, että mitä siellä on verkossa kiinni. Että olisiko siellä tällä hetkellä semmoinen 15 laitetta. Esimerkiksi tuo pyykinpesukone ei ole koko ajan siellä verkossa, vaan silloin kun sitä käytetään. Ja sen saisi myös, että se olisi koko ajan. Ja sitten noita Fifi-termostaatteja, niin, tai mitkä mittaa lämpötilaa ja kosteutta, niin nekään ei ole koko aikaa, että ne käy aina välillä.
ettei kuluta turhaa sitä batteria siellä. Tästä on nyt jonkun aikaa mennyt tästä asennuksesta, niin tuolla on nyt tuo Fifi Mesh Ratedin TP-Linkin deko. Ja täältä tosiaan nyt menee se kaapeli menee tuolta kuitupäätelaitteelta tänne Fifi Meshin laitteelle. Ja tuolla on, sieltä lähtee toinen kaapeli, joka menee taas täältä laitaa pitkin. Se on niinku lähiverkon nulle Ethernet-laitteet, jotka käyttää Ethernettiä. Niin se menee tonne. Ja mulla on nyt tässä tämmönen väliaikaisesti tämmönen boksi. Ja tuolla on nyt kytkin. Mutta siihen ei ole muuta kuin tuo Raspberry Pi kytketty, jossa on Home Assistantti. En nyt mitään hirveästi Home Assistanttia ole käyttänyt, mutta ainakin nyt lämpötilaa mittaa ja